No, olihan ne hienot pari kuukautta, ettenkin itse lähti vähän erilaisesta tilanteesta, kun olin ehkä vähän sillä mielellä, että en mukaan lähde, ja sitten lähdinkin siihen mukaan, ja onneksi lähdin. Jälkikäteen voi sanoa, että oli kyllä sen arvosta. Että, tietenkin se on kova setti henkisesti ja fyysisesti, mutta se miten pelattiin se viikko Helsingissä ja miten yleisö oli paikalla, millainen tunnelma siellä oli, niin kyllä se on ainutlaatuista ja varmasti jää mieleen niin kuin koko loppuelämäksi. Tietenkin loppu ei ollut sellainen, mitä haluttiin. Ei pelattu hyvää peliä viimeisen Italia-matsiin, mutta kokonaisuutena niin mentiin paljon eteenpäin kesäaikana ja siinä oli huonoja vaiheita ja niistä noustiin, niin kuin on monta kertaa aikaisemminkin tehty. Ja kun tosi pelit tuli, niin osoitettiin kuitenkin, että pystytään pelaamaan todella korkealla tasolla. Hyvältä tietenkin tuntuu tässä vaiheessa, että paljon uutta siinä mielessä, että Susi-jengin kanssa meni niin pitkään ja tässä on nyt pari viikkoa vasta ollut joukkueen mukana, niin tietenkin vielä hakemista tuolla kentällä ja näin, mutta innolla niin kuin uuteen kauteen taas ja antaa ehkä vähän vielä niin kuin lisävirtaa se, että tulee uusi joukkue ja pitää päästä nopeammin tähän juttuun sisään ja tietenkin täällä nämä olosuhteet on niin hienot ja innolla odotin tätä ekaa peliä, että millainen tunnelma ja halli heti ihan täys ja Vilpas Ultras pisti aika hieno show siellä pystyyn kanssa, että meillä ei ehkä eniten parannettavaa tuossa meidän pelaamisessa, mutta ihan hyvä. Mukavaa, että kyllä se niinku tää peli taas osoitti, että ei tässä sarjassa ole mitään ilmaiseksi ja totta kai moni on sanonut, että ollaan yksi ennakkosuosikkien sarjassa ja varmasti sitä ollaankin, mutta siinä on todella paljon vielä tekemistä ennen sitä ja tietenkin jos on 39 peli runkosarjassa vielä jäljellä, niin pitääkin olla, että ei se peli pidäkään olla vielä valmista, mutta työkalut on olemassa, mutta se vaatii harjoittelua ja paljon pelejä ennen kuin ollaan sillä tasolla, mitä me voidaan olla ja mitä pitää olla. Mutta hyvillä mielin kaikin puolin kuitenkin. Tietenkin mestaruus on ainut, mistä pelataan. Ja mun nyt oli joka vuosi se 4 vuotta Joensuussa ja nyt tämä, että kausi alkaa, niin kyllä mestaruus pitää olla se, mistä lähdetään pelaamaan. Turhaa lähtee vaan niin osallistumaan sarjaan ja katsoa, että mihin rahkeet riittää. Että kyllä tässä vaiheessa pitää puhua, että mestaruudesta pelataan ja sinne on todella pitkä matka, paljon työtä edessä. Ja kyllä meillä on niin kuin, mulla henkilökohtaisesti ja joukkueella varmasti sama tavoite, että halutaan keväällä pelata sitten panteripatsasta. Ja tietenkin täällä salolaiset sai kokea viime vuonna se finaalihuuman ja näin, niin odotukset on myöskin korkealla ja meidän pitää pystyä vastaamaan siihen. Mutta ehkä se vaikeus on siinä, ettei sit saa ottaa kuitenkaan paineita ja kausi on niin pitkä, että totta kai tulee huonoja pelejä, tulee tappioita ja niistä pitää pystyä vaan oppimaan, että ei se tule ole helppoa missään nimessä. Joo, oli se hieno nähdä, että en saanut omaa tipoa ja se oli aika hieno näköinen, se on kiitos tietenkin heille, että arvostan tietenkin tuollaista tekoa paljon ja puskee vaan itseään eteenpäin tuolla kentällä, että pitää saada itsestä paljon tehoa irti, kun tietää, että tuolla on aika fanaattinen katsomo, mutta tänään oli taas niinku hieno huomata se, että peli ei oikein kulkenut ja sieltä kuitenkin tuli sitä positiivista energiaa, ettei mene siihen negatiivisuuden suuntaan, mikä vaikeuttaa sitten taas pelaamista, että sen takia tämä halli on täynnä, että me saadaan siitä energiaa ja tänään huomattiin tasainen peli, niin kuitenkin lopussa kääntyi meidän eduksi.